mahtava päivä kaikille, se on varma täällä ja nytten tää on mun ensimmäinen video tänne varma 73 käyttäjällä niinku MV3sta. Ja todella noin niin, kun mä en tiedä kiinnostaako kaikkia MV3 ja mä en tiedä kyllä minkä tää gameplaykä on, varmaan joku MP7 muovi, mutta ei siinä sen enempää ja laittakaa aina kommenttia, että mitä te haluatte nähdä Coastia, MV2, PO1, PO2 tai jotain semmoista. Jotain peliä. Ja mä innoissaan katson niitä kommentteja, mitä te haluatte nähdä. Ja ei tässä kovin muuta. Oota, mä katson mikä tää gameplay on. No joo, tää on tää MP7-mapi, joo, kyllä mä sitten olin oikees ja ei tää kovin gameplay joo, että tästä tulee ehkä vähän kämpittyä, mutta otetaan tosta pikkupuset vestit ja sitten tässä mun muistakseni pari kertaa vesti pelastaa ja mä en pelannut kuin kahden kaverin kanssa tätä peliä ja tässä näin ja kuten huomasitte varmaan, että tuossa oli justin suomalainen vastassa, että ei ole mitään, todellakaan mitään parhaita pelaajia. Ja nytten tää on todellakin kooseessa ja laittakaa niinku myös kommentteja, että jos te haluatte jotain haasteita mulle esimerkiksi. Jotain MV3, vaikka Dessuilla AC tai jotain tuollaista jännää ja semmosia pikkusia ja joo ei täs muuta ja mä haen koko aika siitä, mutta ihan sama. Ja kuten huomasitte, että mun kaverit oikeastaan saa ottaa tagit ja sitten me pysytään tässä vähän keskimapissa, että sinne kaikki yrittäis ja sitten niinpä se onnistui aivan hyvin. Sitä ja laittakaa myös, että minkä aiheen te haluatte näihin kommentteihin, vai haluatteko se nähdä live-kommentaaria vai mitä. Että mulla on ainakin ihan sama, mä teen niitä, mitä te mieluisitte. Tai no, mitä te haluatte, siitä mä teen. Ja kohta tää gameplay rupeaa loppumaan ja nyt vielä tästä maasta otetaan toi ihme suomalainen. Vai oliko se suomalainen? Ihan sama. Joo. Ja siinä tulee muovi. Ja no niin, että laittakaa myös sitä kommentaaria, että te kommentteja, että mitä te haluatte nähdä. Joo. Se on ensi kertaa moro.